Eli oikein hyvää iltapäivää vaan kaikille. Eli viime keväänä, vuosi sitten, jos mennään ajassa taaksepäin, elettiin mielenkiintoisia aikoja. Eduskuntavaalit kolkuttelivat ovella ja lupauksia sateli äänestäjille. Yksi suurimmista takinkäännöistä nähtiin koulutuksen puolella, jolloin kansanedustajaehdokkaat yksi toisensa jälkeen tekivät lupauksen, me emme leikkaa opiskelusta. Mutta kuinkas kävikään? Kuten olemme huomanneet, kuluttajan suoja ei ulotu vaaleihin asti, valitettavasti. Joten kansan kusettaminen, siitä onkin muodostunut maan tapa. Kaikkiin leikkauksiin tarjotaan samaa selitystä. Suomi ei voi enää velkaantua, mutta opiskelijat saa. 3S:n hallituksen politiikka on hajota ja hallitse. Leikkauksillaan heikennetään todella paljon opiskelijoiden mahdollisuuksia ja pelkona onkin, että tulevaisuudessa vain parempiosaisten huvi tulee olemaan jatkossa. Ammatillinen koulutuksen leikkaukset ovat jääneet todella vähälle huomiolle. Vaikka ammatillisesta koulutuksesta tullaan leikkaamaan 190 miljoonaa euroa, kuulitte aivan oikein. Se tarkoittaa sitä, että ammattikoulupaikka ei enää ole mikään itsestäänselvyys ja missä se kyseinen opiskelupaikka sijaitsee. Se voi tarkoittaa varsinkin syrjäseudulla, missä oppilaitoksia ajetaan alas. Ammatilliseen koulutukseen lähtiä voi joutua lähtemään kotoaan 100-200 kilometrin päähän jo 15 vuoden ikäisenä, jotta pääsisi juuri sille omalle valitsemalleen alalle. Eli ei tätäkään ole vielä loppuun asti mitenkään mietitty. Mutta mitä väliä, leikataan vaan. Tämä tulee varmasti lisäämään koulupudokkaiden määrää ja lisäämään sosiaalisia ongelmia, mutta se ei tunnu huolettavan päättäjiä. 2018 ammatillisen oppilaitoksen rahoituskuvioihin astuu tuloksellisuus mukaan. Se tarkoittaa sitä, ennen kuin suoritus tuli koululle oppilasmäärästä, jatkossa se tulee suoritetuista tutkinnoista. Tässä piilee omat riskinsä. Tuleeko tutkinnon taso koulussa laskemaan vai miten käy, jos oppilaitos ei saa riittävästi rahoitusta? Myös OAJ pelkää, että lähiopetuksen karsiminen voi johtaa siihen, etteivät tulevat työntekijät opi työtään kokonaisvaltaisesti. Näihin kaikkiin leikkauksiin liittyy erittäin mielenkiintoinen piirre. Se, että hallitus ei tee mitään toimia, joilla muun muassa aggressiivinen verosuunnittelu, kohtuuttoman suuret osingot, omaisuuden piilottaminen veroparaateisiin saataisiin loppumaan. Mutta toisaalta sen ymmärtää, onhan meillä pukki kaalimaan vartijana. Mutta lopuksi tässä tulee semmoinen jännä kohta. Mietin aamulla, uskallanko mä ottaa se tähän, mutta uskallan, olen aina uskaltanut. Mietin hyvin pitkään, kun haluan jotain positiivistakin löytää, että millä mä voisin kiittää hallitusta. Miettikää, luottamusmies kun miettii, että millä voisi kiittää oikeistohallitusta. Mä löysin yhden ainoan tekijän ja se on yhdistänyt meidät. Se on yhdistänyt lastentarhan opettajat, duunarit, vammaiset, opiskelijat tähän samaan hommaan mukaan. Tää on aivan fantastinen juttu. Kiitos Joukkovoimalle tästä upeasta tilaisuudesta, että sain tulla tähän puhumaan. Ja kiitoksia ennen kaikkea teille. Hyvää illanjatkoa. Kiitos.